Mennään tausta-aineistoihin. Tausta-aineisto kokoaa yhteen tekoälysuositusten tietopohjan sekä tukee koulutuksen järjestäjiä ja henkilöstöä tekoälyyn liittyvässä osaamisen kehittämisessä ja tekoälyn hyödyntämisessä paikallisesti. Tausta-aineisto käsittelee eri teemoja ja sitä tulisi hyödyntää kokonaisuutena, vaikka sisältöä tarkastellaan teemoittain. Otsikkona on tekoälysuositusten tausta-aineisto. Mitä tekoäly on? Siinä on aika iso kysymys. Miksi tämä tekoäly on noussut just nyt jokapäiväiseen elämäämme? Mistä tekoälyn määritelmästä meidän kannattaa lähteä liikkeelle ja miksi tekoäly on nyt niin ajankohtainen asia? Siinä tuli aika monta kysymystä. Lähivuosina tekoälystä on puhuttu paljon, mutta se ei kuitenkaan ole mikään uusi keksintö, vaan juuret on 1950-luvulla. Sen laajamittainen hyödyntäminen on kuitenkin mahdollistunut vasta ihan lähivuosina, ja tähän on kaksi keskeistä syytä. Ensinnäkin pilvipalvelimien laskentatehon kasvu on mahdollistanut monimutkaisten mallien pyörittämisen. Eli yksinkertaisesti nyt koneet on tarpeeksi tehokkaita, että tekoälyn laaja käyttö onnistuu. Ja toiseksi vasta nyt on saatu kerättyä ja digitoitua tarpeeksi paljon erilaisia tekstejä ja muuta dataa, mikä on välttämätöntä tekoälyjärjestelmien kouluttamiseen. Kannattaa muistaa, että tekoälytermin varsinainen määrittely voi vaihella riippuen asiayhteydestä tai tieteenalasta. Mutta näin käyttäjinä meidän ei onneksi tarvitse murehtia akateemisista rajoista. Meille tekoäly on käytännössä kaikki sovellukset, jotka osallistuu ihmisille tyypilliseen älykkäisiin toimintoihin. Tämmöisiä älykkäitä toimintoja on esimerkiksi päätöksenteko, puhelimen kyky tekstin tai puheen tunnistukseen ja tuottamiseen, tai kyky tuottaa tai generoida uusia kuvia, videoita, tekstejä, sävellyksiä ja niin edelleen. Eli vaikka käsite on vanha, niin vasta nyt laskentatehon ja datan määrän kasvun myötä näiden älykkäiden ihmismäisten toimintojen tekeminen tekoälyllä on mahdollista meidän arjessamme. Ja siirrytäänpä hieman syvemmälle tekniikkaan. Tekoäly eroaa toiminnalla niistä perinteisistä tietokoneohjelmista, joita on käytetty jo vuosikymmeniä, mutta mikä niiden ero oikeastaan on? No, teknisestä vinkkelistä voidaan yksinkertaistaen sanoa, että tekoäly on tietokonesovellusten kyky muodostaa uusia ennalta ohjelmoimattomia ratkaisuja tai päättelysääntöjä, kun taas perinteisissä ohjelmissa ne pohjautuu aina ihmisten ennalta tietokoneille ohjelmoimiin toimintaohjeisiin. Eli tekoälysovelluksissa tietokone ei noudata jäykkiä ihmisen antamia ohjeita, vaan muodostaa päättelysääntöjä pohjautuen sille syötettyyn dataan. Voidaan siis sanoa, että tekoälysovellus tavallaan oppii datasta, ja tätä oppimisprosessia kutsutaankin koneoppimiseksi. Koneoppiminen on se mekanismi, jolla tekoäly tuottaa ratkaisuja ilman, että ohjelmoijan on tarvinnut kertoa jokaista askelta etukäteen. Esimerkiksi perinteiset roskapostisuodattimet perustuu käsin kirjoitettuihin jäykkiin sääntöihin. Esimerkiksi estä sanat, ilmainen loma. Ja nämä vanhenee nopeasti. Tekoäly taas oppii itsenäisesti miljoonista esimerkeistä tunnistamaan hienovaraisia roskapostin piirteitä. Tämän ansiosta tekoäly osaa suodattaa myös täysin uudenlaisia huijausviestejä ilman, että sääntöjä tarvitsee päivittää käsin. Toisin sanoen, perinteinen ohjelma seuraa sille ihmisen antamia sääntöjä, mutta tekoäly luo säännöt datan perusteella itse. Eli tilanne on vähän sama kuin näyttäisit lapselle 100 kuvaa koirista, kunnes hän oppii päättelemään, mitkä asiat tekevät eläimestä koiran. Tämä oppimiskyky on koneoppimisen ydin. Nyt me ollaan vähän raaputettu pintaa tekoälyhistoriasta ja teknisestä toiminnasta koneoppimisen kautta. Mutta koska Euroopan unioni on antanut tekoälyasetuksen, meidän pitää ymmärtää, miten tekoäly määritellään virallisesti. Mikä on Euroopan unionin tekoälyasetuksen eli EU AI Actin määritelmä tekoälyjärjestelmälle? No, se onkin meidän kannalta nimenomaan oikea taho hakea virallista määritelmää.
Tässä on se virallinen määritelmä. Tekoälyjärjestelmällä tarkoitetaan konepohjaista järjestelmää, joka on suunniteltu toimimaan käyttöönoton jälkeen vaihtelevilla autonomian tasoilla ja jossa voi ilmetä mukautuvuutta käyttöönoton jälkeen ja joka päättelee vastaanottamastaan syötteestä eksplisiittisiä tai implisiittisiä tavoitteita varten. Miten se tuottaa tuotoksia, kuten ennusteita, sisältöä, suosituksia tai päätöksiä, jotka voivat vaikuttaa fyysisiin tai virtuaalisiin ympäristöihin. Saavuttaa eksplisiittisiä ja implisiittisiä tavoitteita. Tuo aukeaa ehkä paremmin käytännön esimerkkien kautta. Tekoälylle annetaan eksplisiittinen eli suora käsky. Esimerkiksi itse ajavalle autolle aja osoitteeseen Mannerheimin tie 10. Tämän lisäksi tekoälyllä on paljon tärkeämpiä implisiittisiä eli oletettuja tavoitteita. Nämä on pelisääntöjä, joita sen pitää noudattaa, vaikka niitä ei erikseen käsketä. Itse ajavan auton oletettuja tavoitteita on esimerkiksi, että se noudattaa liikennesääntöjä, ajaa turvallisesti ja se ei saa törmätä esteisiin, kuten ihmisiin tai muihin autoihin. Tuo selkeytti ja ne määritelmän loput kohdat edellyttävät, että järjestelmä on konepohjainen, itsenäisesti sopeutuva ja sen keskeinen ominaisuus on, että sen tuottamat ennusteet tai päätökset vaikuttavat konkreettisesti maailmaamme. Siinä onkin jo määritelmässä syyt, miksi sääntely on tarpeen. Seuraavaksi minua ainakin kiinnostaa, että mitä se tekoäly sitten tekee, mitkä on tekoälyn keskeisimmät toiminnalliset tyypit ja miten ne eroaa toisistaan. Hirveän kiva, kun sä kysyt tolleen monta kysymystä kerran. Tästä me päästäänkin napsun verran konkreettisemmalle tasolle. Tekoälysovellukset voidaan jakaa 3 päätyyppiin sen mukaan, miten ne käyttää dataa ja miten ne vastaa. Tällä hetkellä eniten otsikoissa näkyy yllättäen generatiivinen tekoäly. Sillä tarkoitetaan kaikkia sovelluksia, jotka tuottaa käyttäjän pyynnöstä uutta sisältöä, kuten kuvia, videoita, esimerkiksi ChatGPT, Google Gemini tai Microsoft Copilot. Ne pohjautuu usein laajaan opetusdataan ja ne hyödyntää koneoppimista, erityisesti laajoja kielimalleja, eli se LLM. Ja ne tuottaa ihmisen kaltaista kieltä. Toisena on sitten prediktiivinen tekoäly, joka yrittää ennustaa tulevia tapahtumia tai käyttäytymistä. Nämä sovellukset analysoi historiadataa ja aiempia kokemuksia. Ja esimerkiksi kun katsot Netflixiä tai Yle Areenaa, niin silloin kun se leffan lopputekstit siellä rullaa, niin se palveluhan alkaa jo suositella sinulle, mitä kannattaisi katsoa seuraavaksi. Kolmantena on reaktiivinen tekoäly, joka kuvaa sitten semmoisia sovelluksia, jotka vain reagoi syötettyihin tietoihin tai tilanteisiin. Tämän tyyppinen tekoäly on hieman vanha-aikaisempi siinä mielessä, että se toimii ilman varsinaista oppimista aiemmista kokemuksista tai laajasta opetusdatasta. Selkeä esimerkki reaktiivisuudesta on perinteinen shakkia pelaava tietokonesovellus. Meillä on siis luova eli generatiivinen, ennustava eli prediktiivinen ja välittömästi reagoiva eli reaktiivinen tekoäly. Näistä generatiivinen ja prediktiivinen pyrkivät kehittymään saamansa datan perusteella, kun taas reaktiivinen vain toistaa samoja temppuja.